Karhun kierros. Tuo legendaarinen Suomen suosituin vaellusreitti on kutsunut minua jo pitkään kulkemaan hikisiä kilometrejään. Lähdin kesäkuun 12. päivä kulkemaan Sallan Hautajärveltä kohti Kuusamon Rukaa. Reitti on 82 kilometriä pitkä ja se kulkee pääasiassa läpi upean Oulangan kansallispuiston. Siellä luonto on monimuotoinen. Kulkija pääsee ihastelemaan Oulanka- ja Kitkajoen virtaavia vesiä, koskia, könkäitä, suvantoja. Maaston korkeuserot vievät niin upeille näköalapaikoille kuin laakeille soille. Kesän yöttömät yöt mahdollistavat kulkemisen halutessa läpi yön. Tervetuloa mukaan Karhun kierrokselle. No niin, voihan veljet ja siskot taas kerran. Täältä avautuu ihan mielettömät maisemat. Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä tulin eilen illalla tonne Rukalle ja sieltä tulin sitten linja-autolla tähän Hautajärvelle tuohon luontokeskukseen ja siitä sitten illalla kävelin tähän Rytinivalle. Tässä olin yön, tässä oli pari muutakin retkeilijää, tuossa takana on tuo puolikota, niin nukkuivat siinä ja se linja-auto oli vähän myöhässä, kun se on tommonen lentokenttäbussi, niin tulee lennon mukaan, niin oli pikkusen myöhässä, niin kellohan oli jotain 11 vähän jälkeen, kun mä tuohon Hautajärvelle tulin. En sitten enää viittinyt ruveta kolisuttaa noita kattiloita, kun toiset nukku tossa, niin söin sitten proteiinipatukan. Kello on nyt jotain vähän yli 10 ja justiinsa söin tuossa tommosen valmispussiruuan. Aamupalaksi tankkasin nyt sitten energiaa ja tossa pakkailen sitten loput tavarat ja lähden sitten aloittelemaan tosissaan tätä Suomen yhtä legendaarista vaellusreittiä, eli Karhun kierrosta. Kelien puolesta oli vähän epävakaata keliä luvattu, että koko viikolle oli lauantaita lukuun ottamatta sadepäiviä luvattu. Tänään ja huomenna pitäisi vähän ukkostaakin jossain vaiheessa täällä Sallan kunnassa. Mutta nyt on kyllä oikein loistava keli, että aurinko paistaa ja on ihan suht lämmin, niin näin. Mutta ei muuta kuin tervetuloa mukaan vaellukselle. Tää Karhun kierros on merkattu näillä tämmöisillä rautasilla tolpilla, viitoilla. Ollaan tultu kilometri sieltä Hautajärveltä. 81 kilometriä jäljellä. Mut joo, näitä on kilometrin välein. Näitä viittoja. Tää on yksi Suomen suosituimmista, ellei suosituin vaellusreitti. Ja tän kävijämäärä on oliko se 5000 kävijää per vuosi. On varmasti semmonen yksi kerran elämässä mentävä reitti. Ja tää tosissaan sijaitsee kahdessa kunnassa, eli Kuusamoa ja Sallaa. Ja suurimmaksi osaksi on sitten vissiin reitti tossa sitten Oulangan kansallispuistossa. Ootteko aikaisemmin löytänyt autoa täältä keskeltä mettää, jossa ei näytä olevan niinku autotietä? Täällä on oikeastaan aika
Hienon näköinen auto. Vaikkakin kaipaa ehkä vähän kunnostusta, mutta niinku on ajan patinaa. Mikähän lie tämän auton tarina? Joo, pientä fiksailua tarvii. Ehkä sitten voisi jo mennä katsastuksesta läpi. Ei vaan, ehkä ihan hyvä, että minä en ole katsastusasemalla töissä. Sitä ylitettiin tuo silta ja sitten lähdetään takaisin tuonne metsään. Tällä karhunkierroksella niin on useita näitä riippusiltoja. Ja nyt tulee ensimmäinen riippusillan ylitys. Tässä menee tuo Koutajoki, niin ylitetään se. Hyvin pomputtaa kyllä. Siirrytään nyt tähän Oulangan kansallispuiston alueelle. Ollaan tullut semmonen reilu 4 kilometriä siitä Rytinivalta. Elikkä tuosta ollaan sitten tuossa rajalla nyt. Ja suunta on tuohon Perttumakoskelle. Ja sieltä sitten tänään olisi tarkoitus tänne Savilammelle asti tulla. Matkalla on tuo Rupakivi. Käydään sitä katsomassa. Vähän jännitystä tulee nyt, kun kuuluu jyrähtelyä tuolla, niin vähän rupee ripottelemaankin. Täytyy kyllä sanoa, että oli melkoinen matka sieltä Perttumakoskelta, kun se oli, vai mikä se oli se, missä sitä taukoa pitelin, kun en paljonkaan siitä lähtenyt tulemaan vielä tänne päin, kun tosissaan alkoi sataamaan ja sit rupesi jyrähtelemään ja sittenhän se niinku huomasi yhdessä vaiheessa, että oho, ihan niinku edessä välähti ja saman tien jyrähti ja kerkesin siinä onneksi korvat suojata. Hyttysiä aika paljon täällä. Korvat kerkesin suojata ja ajattelin, että noinkohan pääsen niinku tavallaan sitä ukkosrintamaa karkuun ja tuli jonkin matkaa eteenpäin ja no vähän kauempaa sitten välähti jossain kanssa, mutta se kantautui se ääni just niinku itselle ylle siihen, niin joutui taas suojaamaan korvia ja näin. Et on siinä kyllä aikamoinen voima tossa kun jyrähtää. Siellä on nyt Rupakivi. Tää on yksi karhunkierroksen nähtävyyksistä. Tuo kivi on 5 metriä korkea
Ja sanotaan, että sanottiinko siellä sivuilla, että tuossa vähän niin kuin jättiläisen jalka vai mistä mä sitä luin. Mutta onhan siinä tietysti vähän niin kuin tuommoista jättiläisen kasvoakin näkyvissä tuolla päin. Hetkonen, testataan niin kuin tuolla noin tuossa etuosassa. Laitoin tonne kattilaan tämmösen Meksikon patapussista puolet ja sitten tuommoista salamia sinne. Laitoin ton tarpin tuonne. Jos yöllä sataa, niin on mukavampi sitten tuossa nousta ja laittaa tarpin alle noita tavaroita ja teltta ei kastuisi sit niin paljon. Mutta täytyy vielä palata siihen ukkosmyräkkään, niin kyllä niinku en tiedä, pitäisikö jäädä paikalleen vai jatkaa matkaa, mutta sitten tuntui, että meni se ukkos rintaman myöntäisesti, niin se oli vähän jänskää. Huomenta. Se olisi toinen vaelluspäivä tässä alkamassa ja yöllä oli ihan hyvä keli, ei satanut, vaikka sen tarpinkin siihen laitoin, niin oli ihan kuiva tarppi. Ja eilen nukkumaan mennessäni tuli ihan älytön suonenveto tuohon oikeaan jalkaan ja mä itse asiassa vähän rupesin venyttelemään mun jalkapohjia, niin tuli ihan mahdoton suonenveto, joka säteili ihan tonne pohjetta myöten ja tonne takareiteen. Kieriskelin jonkin aikaa tuossa teltassa sen suonenveden kanssa ja sit rupesi jo kramppaamaan vasen reisikin ja en tiedä, en saanut sinne sitten suolapurkkia. Toisin vaikka vähän suolaa ottanut, voi olla, että on eilen hikoillut sen verran kaikkea pois, niin kramppaili jotenkin ihan mahdottomasti. Mulla on kyllä Dexalia, mitä mä juon tuossa sen yhden tabletin päivän aikana, mutta ehkä siinä ei sitten riittänyt nuo elektrolyytit. Mut joo, tälle päivälle oli luvattu ukkosta jostain 11 lähtien tai 12. Varmaan vähän riippuu, mutta olisi tarkoitus, että oliko se taival köngäs tuossa 4 kilometrin päässä. Että jos siihen nyt pääsisi sitten ennen sitä. Sitten mun mielestä oli taukoa siinä ja sitten myös iltapäivästä tulee uutta ukkosmyräkkää, niin mennään vähän sen mukaan sitten, että ei ole kiva tuolla metässä olla, jos ihan samalla lailla tulee päälle kuin eilen. Noin sitä siirryttiin toiseen kuntaan. Sallasta Kuusamoa. Kyllä. Täällä on tää Taivalkenkään autiotupa. Siellä onkin ihan yläkertakin sitten. Mennee portaat. Pidin pienin tauon ja katsoin vähän sääennustetta. Niin nyt olikin sää muuttunut. Tänään ei pitäisi ukkostaa eikä sataa. Jotenka tarkoitus olisi nyt yrittää sinne luontokeskukselle. Ajan sisään niin 3 riippusiltaa.
Mutta nyt sitten sinne Oulangan leirintäalueelle. Mulla olisi haaveena ostaa siitä jääkylmää limsaa. Ehkä vähän vissyä. Saa suolata, saa painoa vähän korjailtua. Löytyi muumilimsaa. Joo. Mä näin sen ja mä otan, no niin, minä en puhu mitään. Joo. Haittaako, jos sun puhe menee YouTubeen? Ei, ei. Ei, joo. Ai että miten hyvä. Metsämansikko. Tästä olisi ollut tästä leirintäalueelta 9 kilometriä tuohon seuraavalle leiripaikalle, tai telttapaikalle, mihin saisi teltan laittaa, niin tähän tuli nyt sieltä Savilammelta semmoinen 12,6 kilometriä, niin tähän jäädään ja ostin tosta tähän leirintäalueelle ton telttapaikan. Maksoi semmoisen 14 €, mutta siihen kuuluu sitten tuo huoltotilojen käyttö, niin pääsee suihkuun tänne näin pesetymään. Kyllä tuo helle vaan verottaa aika paljon tossa, kun ringan kanssa kulkee ja näin, niin saa sitten vähän lepoakin tälle päivään enempi. Täällä on tää tämmönen, mitä leirintäalueella yleensäkin on, niin tämmönen keittiösysteemi. Pystyy tiskata ja tehdä sitten keittolevyllä ruuat. Ja täällä on ekopiste. Sitten tuolla oli suihkutilat ja sitten tuolla on takana sitten vessat. Ja täällä on tämmönen niinku tämmönen virkistysalue. Joo, mäpäs keittelen tossa Meksikon pataa jauhelihalla. Mulla on tässä koko päivä ollut tää imeytyksessä tuo jauheliha. Tosta tuo loppu Meksikon patapussi tuon. Jauheliha. Se saa ruveta siinä kohta kiehumaan. Ton näköistä siitä tuli parempaa kuin eilen. Mulla tuli eilen vähän liikaa sitä vettä tai ehkä mä en jaksanut hauduttaa sitä tarpeeksi pitkään. Täytyy antaa ruoan vähän jäähtyä, pallaa suu tässä muuten. Mutta tästä päivästä niin ihan mukava päivä. Täytyy sanoa, että jos ukkonen ja kuuma kesäpäivä pitää valita, niin kyllä se tuo kuuma kesäpäivä ehdottomasti on, että niistä vaihtoehdoista, että oli kyllä hikistä kulkemista, mutta mieluummin näin päin. Ja tosi hyvä päätös oli jäädä nyt tähän Oulangan leirintäalueelle. Pääsi tosissaan suihkuun ja on fressi olo ja näin. Huomenna jatkuu matka. En tiedä vielä ihan tarkkaa, että minnekä asti. Ehkä tonne Ansakämpille, ehkä siitä vielä ohite. Täytyy vähän kuulostella, miltä jalat tuntuu ja minkälaista maastoa siellä sitten on tosissaan mennyt. Mutta en varmaan tässä nyt hirveästi enää kuvaile. Keitän ehkä tuossa kaakaoa ja vähän sitten juon nestettä, tankkailen vähän ja näin, niin palataan aamulla. Ei muuta kuin hyvää yötä tässä vaiheessa. Huomenta vaan. Nyt starttas 3. vaelluspäivä ja lähdin tuosta leirintäalueelta. Heräsin joskus 8 jälkeen ja siinä pakkasin tavarat ja kävin tekemässä siinä huoltorakennuksessa aamupuuron ja söin vähän näkkileipää ja kaakaoa join. Nyt kello on 10:30 ja tosissaan lähdin tuosta sitten jatkamaan matkaa.
yö meni ihan hyvin, että tuli nukuttua hyvät yöunet ja niin ei satanut yöllä ja näin, niin on ihan virkeä olo, kunhan tuo puuro tuosta vähän painautuu, niin helpottaa sitten menemistä. Tää on aina hauska, kun katsoo tuota karttaa, niin poikkeaa aina noista 5. Saattaa tulla joskus jopa matkaa vähän lisää. Mut joo, tässä kohta tulee tuo Kiutaköngäs, niin katsotaan vähän minkälainen on Kiutaköngäs sitten. Hieno toi tommonen punainen kallio seinällä. No niin, ensimmäiset 30 kilometriä takana päin. On mennyt tässä nyt sitä Kiutakönkään niin kuin, oikein puolesta reunaa ja tässä on paikotelle ollut tämmöisiä mahtavia kelopuita. Tää karhunkierros on merkattu näillä tämmöisellä oranssella täplillä. Niitä on kyllä tosi hyvin tällä kierroksella tähän asti ollut, että sikäli ei ole eksymisen vaaraa ja sitten niitä rautatolppuja tosissaan on kilometrin välein. Ollaan tässä kuljettu tämmöstä harjun reunamaa pitkin jokunen matka, oikein mukavaa tasasta helppokulkusta polkua ja tuolla on sitten tuo ampumavaara tossa tuon vesistön toisella puolella. En tiedä onko täällä päin huuhdottu kultaa, mutta jotenkin tulisi semmonen olo, kun tonne päin kattelee, että siellä olisi ehkä joskus voitu kultaa huuhtoa. Pitelin tuossa Merenojalla semmosen selänleputustauon ja juomatauon. Siinä olikin notskilla porukkaa. Pari paljasjalkaista jyväskyläläistä henkilöä. Oltais täällä ansakämpän sisällä. Täällä on ainakin nukkumapaikkoja hyvin. Iso lavetti tuossa takaseinällä ja sitten tuossa on vielä 2 tämmöstä pienempääkin.
Onpa ihan mukava päästä istumaan vähäksi aikaa. Tuossa tuli se 9 kilometriä periaatteessa yhtä kyytiä siinä Merenojalla. Olisinko pitänyt semmoisen 10 minuutin tauon tosissaan, niin vähän istahin siinä. Siinä oli tosissaan siinä nuotio ringissä oli ihmisiä istu siinä ja piti valkeata siinä, niin siinä oli mukava istua, kun ei ollut hyttysiä. Tuolla noiden mäntyjen takana niin on se Ansakämpän ranta, mistä kävi hakea juomavettä ja ruoanlaittovettä. Hienoa tää tämmönen hiekkarinne. On kyllä jylhän näköistä vaaraa taas. Tuossa pidin vähän taukoa ja nappasin kameran tuolta Rinkan sadesuojan takaa, kun siinä kun lähdettiin sieltä Ansakämpiltä, niin siitä kerkäsi ehkä 3 kilometriä edetä semmoista helppokulkusta tasasta mäntymetsää ja siitä alkoi tosi jyrkkä mäki ja rupesi aika tiheeseen tihuttelle, niin laitoin tämän kuoritakin päälle ja kameran tonne suoja alle. Tässä onkin nyt sitten ollut näitä ylämäkiä jonkin verran. Näyttää tuolla edessäkin oleva. Mutta tää nyt ei ole niin jyrkkä kuin se eka mäki, mutta ei ole paljon ollut kuvattavaa tässä kyllä. Viittinyt omaa puuskutusta kuvata niinkään, mutta tästä on joku 3 kilometriä tuohon Jussin kämpälle ja kohta pitäisi tulla sitten maaginen raja vastaan. Elikkä nyt ylitetään reissun puoliväli kohta. 41 kilometriä Rukalle. 41 kilometriä Hautajärvelle. No niin, saavutaan tähän Jussin kämpälle nyt. Ei näkyä mitään. No nyt vähän ehkä juttu. Ihan kiva kota siinä. Saavuin tuossa joku aika sitten tähän Jussin kämpälle. Tuolla oli jonkin verran tuossa tuvassa niin ihmisiä. Kaikki naisia ilmeisesti toistaiseksi. Ajattelin kuitenkin tulla tänne sateeseen, vaikka täällä sataa aika reippaasti tällä hetkellä. Itse asiassa näyttää siltä, että tuonne tuli myös miespuolisia retkeilijöitä. Mutta niin laitoin kuitenkin tähän tän tarpin ja sitten tän teltan. Ja tässä nyt ajattelin nukkua sitten. Täytyy varmaan lähteä käymään tuolla uimassa, heittää uikkarit niskaan ja mennä uimaan. Noin, nyt on käyty uimassa tossa, tai lähinnä kahluupesulla ja on puhasta päällä. Ja ajattelin tässä keitellä tämmösen tattirisooton. No niin, kello on tulossa 10:30, niin ajattelin tässä ruveta nukkumaan. Huomiseksi on luvattu lähes koko päiväksi niin vesisade, että semmoinen alustava suunnitelma on, että voisi tonne Siilastuvalle yrittää mennä. Mutta toisaalta sitten luvassa on niinku reissun vissiin vaativin osuus noitten niinku korkeuserojen suhteen, että voi olla toki, että sitten matkan kulku on hitaampaa senkin puolesta, että ei sitten noita kilometrejä tule huomiselle hirveästi, mutta täytyy vähän katsoa fiiliksenkin mukaan. Mutta minä rupean tässä nyt nukkumaan, niin jatketaan aamulla.
Hyvää yötä. Noniin, näistä lähdettiin taas liikenteeseen. Täällä on kyllä tosi märkiä nämä polut, vesilammikoita ja liukkaita on nämä juuret ja kivet täällä. Että aika hitaasti tässä saa mennä. Helposti lipeä tosissaan tuommoiselle juuren päällekin, kun astuu tietyssä kulmassa, niin mennään liukastua. Mut joo, kello on nyt 1 paikkeilla, ehkä vähän ylikin jo. Toivotaan nyt, ettei ihan mahdottomaksi tää sade tästä sitten ylly, että pysyy korkeintaan tämmösenä ripotteluna. Tultiin nyt tämmöiselle suoalueelle. Yritin tuosta kartasta katsoa, että mikä suo tässä on, mutta ei selvinnyt. Ei ollut nimeä. Lasku tultiin äsken tuolta alas ja onneksi toi irtokivi on nyt sateen myötä kosteen, niin painautuu tuohon maapohjaan, kun meinas pikkusen nytkin niin kun lähtee kengän alla liukumaan, että jos olisi kuiva kesäpäivä, niin voi olla, että olisi tosi vaikea olla tullut tuohon alas. Mutta yleensähän sitten pitkät laskut tietää jossain vaiheessa myös pitkiä nousuja taas ylöspäin. Kuulostaa siltä, että kohta saavutaan tuohon, oliko se Ylikota? Se oli vesistön lähellä ja tässä ollaan koko ajan laskeuduttu, niin veikkaa, että se on kohta tässä tulossa. No niin, saavuttiin Ylikodalle. Taidan pitää tässä pienen tommosen patukkatauon ja selänlepuutustauon. Menen tuohon kotaan, siellä on muitakin. Ihan mukava oli tuossa kodassa vähän lämmitellä ja näin. Tästä tuohon Siilastuvalle 10 kilometriä matkaa. Näyttää tuossa pellolla oleva poroja. Aika äkkiä tässä tuli tää Pähkänön kallio tuosta Ylikodalta, oli 1,2 kilsaa tähän tulla, niin. Mä tästä jatkan matkaa, ei mulla nyt vielä semmonen nälkä oo, niin jos sitä vaikka sit mentäis sinne Harrisuvannolle ja katsotaan siellä sitten. Aika jylhän näköinen kallio, vuori. Menee tää polku ihan tosissaan tässä näin
näin tää joen. Ei sieltä joku lintu. Mut joo. Saa mennä kyllä tosissaan niinku varoen ja harkiten askelin. Tässä vähän piteli taukoa tämmöisellä tasanteella ennen kuin lähden nousemaan taas tuonne ylös, mutta oliko se Petäikkopuro, missä oli se pieni ylitys äsken tuolla Kitkajoen tasolla, niin sieltä noustiin taas aikamoinen pätkä ylös ja täytyy kyllä sanoa, että tää päivä on ollut nousua ja laskua ja täytyy jopa sanoa, että vähän niinku vaarallisiakin paikkoja oli lähellä Kitkajokea, että siinä kun olisi astunut aavistuksen harhaan, niin olisi ollut kyllä Rinkan kanssa siellä Kitkajoessa. Sieltä oli taas laskua melko paljon alas. Polvissa tuntuu. Mutta tästä lähtee nyt tää pieni karhunkierros. Elikkä mä lähden nyt niinku tästä vasempaa puolta kiertämään tätä pientä karhunkierrosta. Elikkä ollaan tässä nyt. Lähden täältä niinku myötäpäiväisesti kiertämään sitten. Reitti lähtee sitten tänne. Tuosta, mutta tuossa on toi siilastupa. Mulla on täällä kuivattua kinkkua ja sipulia ollut ennallistumassa, niin ne onkin hyvin ottanut itsensä nesteen, niin täytyisi saada ne tänne pulloon täältä. Eli on tarkoitus tehdä tämmönen kinkkukastike. Mihinkä mä lisään tämmösen Blåbandi kantterelli, tätä tämmöstä keittokastikejauhetta. Ja nyt en jaksa tehdä kahteen kattilan tai astiaan, niin mä lisään suoraan sitten perunamuusin, kun saadaan näistä tehtyä semmonen kastike, niin sitten siitä tulee semmonen sekoitus. No niin, tän näköistä sörsseliä siitä tuli. Ei nyt mitenkään esteettisen kaunista, mutta varmasti niinku ravitsee nälkäisen retkeilijän. Vähän kuin perunajauheliha sosen laatikko. Mutta on kyllä tosi maukasta. Hyvin tulee sieltä se kanttarellin maku ja sitten tässä on vaan sitä kinkkua. Hyvin toimii. No niin, kyllä tuo syöminen ja kunnon tauon pitäminen vaan tekee aina ihmeitä. Lähdin tästä jatkamaan tästä Harrisuvannulta nyt sinne Siilastuvalle kuitenkin vielä tänään. Kello on 8:30, mutta sillä on väliä, kun valo saa riittää hyvin, niin mukava mennä.
vihdoin ja viimein saavutaan Siilastuvalle. Huomenta. Se olisi 5. vaellusaamu ja tässä on herätty nyt täällä Siilastuvan lähistöllä. Teltta oli tosissaan tuossa kosken lähellä tässä näin ja mietin kyllä eilen illalla, että miten sitä saa nukutuksi, kun tuossa käy koko ajan tämmönen pauke tietysti. Mutta kyllä sitä vaan oli niin väsynyt se eilisen päivän jäljiltä, että ne korkeuserot kyllä vei mehut ihan mennessään, täytyy sanoa, että ei siinä kauaa tarvinnut unta odotella. Mutta oli kyllä vähän jännitysmomenttia siinä, kun tultiin sitä Kitkajoen vartta pitkin. Ja kyllä mä niin mietin, että siinä olisi kyllä ollut niin reseptit ihan niin isommallekin katastrofille, että kun olisi astunut siitä siihen, tai liukastunutkin vaikka, kompuroinut jotenkin siitä silleen, että olisi sukeltanut siihen Kitkajokeen, niin no ensinnäkin se oli aika kivikkoista paikotelleen siinä se Kitkajoen reunusta siinä, mutta kyllä siinä oli niin kova virtaus, että siinä olisi kyllä vauhdilla lähetty. Tuossa jossain vaiheessa mietin, että en tiedä näkyykö kameralle, mutta tuossa on aika kivikkoinen kohta. Ja mietin, että lasketaankohan tässä niinku koskee veneillä. Mutta tonnehan tuli porukka, joka on lähdössä ilmeisesti kosken laskuun, niin mielenkiinnolla jään seuraamaan, miten tämä tapahtuu. Sieltä se virtaa ja tuolta laskeutuu sitten sinne Jyrävälle. Aika vaikuttava oli tuossa toi Jyrävän vesiputous. 9 metriä putousta siinä ja talvellakin vesiputouksessa virtaa vesi, että on sen verran voimakas, että ei jäädy sitten talvipakkasillakaan. Ja täällä voi olla se 40 astetta pakkasta täällä päin. Tuosta Jyrävän näköalapaikalta oli heti taas semmonen mukava nousu. Tosin portaita pitkin, että vähän helpompaa tulla, mutta jos meinas tuolla alhaalla olla vähän kylmä tuulen vuoksi, niin kyllä lämmin tuli taas. No niin, tossa tultiin äsken semmoseen risteykseen, mistä lähti vasempaan toi karhunkierrosreitti ja oikealle lähti sitten tänne Myllykoskelle
päin. Jos mä oon oikein käsittänyt, niin siellä pitäisi olla semmonen autiotupa, mikä on niinku sen kosken päällä. Lähdin sitä nyt katsomaan. Siitä sitten. Siitä on 600 metriä, niin ei tuu hirveä iso kieppiä sitten. Kai tää on ihan autiotupa käytössä oleva tupa ja vanha mylly. Tossahan oli tosissaan se pieni karhunkierros, joka ympyräreitti ja 12 kilometriä pitkä. Ja ainakin tuolta Juumasta lähtee, en tiedä oliko muita lähtöpisteitä sille reitille, mutta muun muassa kulkee sitten siitä Harrisuvannon ja Siilastuvan ja Jyrävän kautta ja sitten tuolta niinku Myllykoskelta ja niinku reitin pohjoispuolta sitten sieltä tekee semmoisen ympyrän. Mutta varmasti kiva päiväretkikohde. Tai sitten just silleen yhden tai parinkin yön pysähdyksellä, jos haluaa oikein niinku nauttimaan lähteä luonnossa olemisesta. Niin. Keittelin tuossa tuommoista herkkusienikeittoa, niin tuommoista valmista herkkusienipussista ja lisäsin sinne sitten itse kuivattuja sieniä. Tosta olisi tuohon Porontimaan joelle 3,9 kilometriä. Leiriydytään siihen sitten suht aikaisin ja katsotaan huomenna sitten, mennäänkö suoraan sitten Rukaalle. Täytyy varmaan suht ajoissa herätä. No niin, näistä saavuttiin tänne Porontimaan joelle. Leirinlaitto on parhaillaan käynnissä. Aika hyvin on saanut laitettua. Siellä on teltta ja nukkumakamppeet. Täytyy sanoa kyllä tästä teltasta. Tää on nyt tosissaan täällä karhunkierroksella ekaa kertaa oikein käytössä, että on ollut ihan tyytyväinen kyllä tähän.
en uskaltanut kuitenkaan nyt lähteä silleen ilman tarppia, että en kerinyt tosissaan noita saumoja testata, että miten ne vettä pitää. Ja täällähän tosissaan sitä sadetta kyllä oli, että jos ei pidä, niin jos ne täytyisi käsitellä, niin olisi kyllä kastunut kamppeet, jos Mut en tiedä, täytyy testata kotioloissa sitten, tai lähellä jossain kotia sit sitä asiaa, mutta hyvin kun tuulettaa, pitää tuolta noin yläjutskat on tuolla auki, niin ne kun pitää auki yöllä ja samoin tätä ovea tässä ja toista ovea tuolla takana, niin ei paljon pääse kyllä kondensioa kertymään. Kohta sitten ruoan laittoon vielä ja varmaan aika aikaisin menen nukkumaan. Tuossa oli hieno tuolla takana tuossa oli tuo joki, niin itse asiassa mä taisin sekoittaa sen myllyn nyt siihen tuohon autiotupaan, mistä on jostain kuullut tai lukenut tai jotain, niin tuohan on niinku tavallaan veden päällä oleva myöskin. Mutta ei siinä, olihan se tavallaan se, mikä oli siinä koskenkin päällä, niin ainakin osa siinä sitten hyödynsi sitä vettä se mylly. Mutta hienoja tupia on kyllä ollut täällä Karhun kierroksella, että oikein vaikuttavia ja vanhoja hirsimökkelöitä. Se olisi nyt lauantai-aamu ja todennäköisemmin viimeinen vaelluspäivä. Eli taitaa olla 6. varsinainen vaelluspäivä tässä käynnistymässä. Kello on 9. Heräsin tuossa joskus 7:30 aikaa. Siinä pakkasin leirin ja lähden kohta tuohon aamupalan laittoon vielä. Ja sitten olisi tarkoitus lähteä kohti Rukaa, jonnekaan on 15 kilometriä tästä. Täytyy toivoa, että sääennuste pitää paikkaansa. Tuolla pikkusen on aavistuksen tummia pilviä, mutta jospa ne menee eri suuntaan ja jos ne ei ole sadepilviä. Aurinkoista keliä oli tälle päivää luvannut. Mutta tossa on pitäisi olla vähän matkaa tasasta tästä Porontimanjoelta. Siinä tulee Kumpuvaara, siinä on tietysti sitten Kumpuvaaralle nousua ilmeisemmin ja sitten siellä tulee se Konttainen ja sitten tulee Valtavaara. No niin, sitä oltaisiin tultu semmonen 5 kilometriä sieltä Porontimanjoelta ja pidin tuossa Kumpuvaaran laavulla pienen selälle puutustauon ja juomatauon. Porontimanjoelta kun lähettiin, niin siinä oli heti aika jyrkkää nousua. Portaat oli siinä helpottamaan sitä nousua siinä ja mentiin
oliko siinä sitten semmoset, mitkähän kalliot siinä nyt oli, mitä myöten siinä mentiin. Ja aika lailla siinä sitten myöskin laskeuduttiin sieltä sitten alaspäin ja tultiin jonkin matkaa tuommoista autotien pohjaa tossa. Huomasin, että tossa on komeen näköisiä korvasieniä. Siinä on muurahaispesällä koko. Muurahaispesässä työläisethän on naaraita. Tämmöisen asian opin tuossa keväällä. Tuolla näkyy tuo autotie, niin sanoisin, että siitä kun mennään eteenpäin tonne ja se kaartuu tonne tavallaan sitten oikealle, niin tuolla, missä näkyy tuo pieni, mistäs mä näyttäisin, tuolla, niin sieltä päin on sitten se nousu tonne Konttaiselle, siellä on se parkkipaikka. No niin, voihan veljet ja siskot taas kerran. Noustiin tähän Kumpuvaara laelle, liekko tarkalleen Iso Kumpuvaara, mutta täältä avautuu ihan mielettömät maisemat. Kohta laskeudutaan tästä Kumpuvaaralta ja noustaan Konttaiselle ja sieltä sitten Valtavaaralle. Elikkä suoraan tuossa edessä on tuo Konttainen. Taustallahan näkyy Rukatunturi tuolla. Sitten siellä on noita laskettelujuttuja, mutta tuossa vasemmalla siis tässä näin Konttainen ja siellä sitten Rukatunturi. Ja oletan, että tonne Konttaisen taakse näkyisikö tuolla toi huippu, niin olisiko siellä sitten Valtavaaraa. Että hän tietäisi nyt sitten Konttaiselle nousua siis. Huilitauko ja vähän tankata energiaa, proteiinipatukka ja juoda vähän ja sitten täytyy lähteä kipua tonne Konttaiselle. Aika hyvin toi sääennuste piti paikkansa, että eilen oli semmoinen puolipilvinen päivä ja tänään on nyt sitten paistellut tää aurinko. En mä nyt varmaan täällä rupea kokkailemaan mitään ennen kuin saavutaan tonne Rukalle, kun mulla on 1 litran vesipullo tuolla ja vähän on tossa toisessa litran vesipullossa, niin en viitti ruveta tuhlailemaan vettä ruoanlaittoon, niin mennään näillä patukoilla. Mulla on näitä proteiinipatukoita ja myslipatukoita ja suklaapatukoita, niin eiköhän sillä saada nostettua energiatasoa tässä sitten. Huhhuh. On kyllä melko hapottavaa nousua. Tuolta tultiin tosi jyrkkää polkua. Siinä oli taas semmonen porrasviidakko. Hyvä, että oli. Helpottaa kulkemista, mutta aivan liikaa portaita. Huhhuh. Joo, tuolla penkillä sitä äsken itekin istuin ennen kuin tänne nousin. Tuo nousu tuntui pikkusen toivottomalta. Joudun vähän perumaan sanoja, niin ei tää ollutkaan ihan palakakkua. Tämä nousu, mutta kyllähän se aina palkitsee, kun itsensä saa rahjatuksi näille näköalapaikoille. Olettaisin, että jossain tuolla on se Kumpuvaaran laavu, missä
pidin taukoa silloin ensimmäisen kerran sieltä Porontima-joelta lähtiessä. Ja sitten tuolta noustiin tuonne Kumpuvaaralle. Jossain tuolla on tuo näköalapaikka ja sieltä ollaan sitten laskeuduttu ja tultu tänne Konttaiselle. Tuolla laella näkyy tuo Valtavaaran tupa. Sinne olisi vielä tarkoitus tänään mennä. Nyt saavuttiin tähän Konttaisen parkkipaikalle. Käyn hetkeksi aikaa tuohon pöytäpenkkisysteemiin leputtamaan selkää vähän. Ennen kuin sitten jatketaan Valtavaaralle Konttaiselta, kun laskeuduin alas siihen parkkipaikalle, niin pidin siinä ihan vaan istuma- ja juomatauon. Täytyy katsoa, että tuossa oli tulossa kohta joku laavu. Katsotaan nyt tarviiko siitä poiketa polulta, mutta jossain vaiheessa täytyy kyllä jotain välipalapatukkaa taas nautiskella. Ei siinä taas Konttainen on omassa jylhyydessään. Hullua, että tuolla laella on äsken oltu ja laskeuduttiin. Nyt ollaan kiipeämässä tässä Valtavaaralle. Puuskuttamisesta varmaan huomaa, että meinaa vähän koville ottaa. Mä toivon, että kun päästään tonne Vaaralaelle, niin siellä vähän reitti tasoittuisi. Tasaisella ei ole mitään ongelmaa mennä, mutta nämä jyrkät rinteet kyllä hapottaa nyt aika vahvasti. Mutta tosissaan ei tässä nyt mikään kiire ole sikäli, että rauhakseen mennään ja pidetään taukoja riittävästi, että saa pulssiakin vähän tasattua välillä. Mutta mikäs tässä on jäädä katselemaan välillä maisemia, kun pulssia tasauttelee, että maisemathan oikein vaikuttavat. Joo, pikkusen on vielä matkaa tuonne Päivätuvalle. Pysähdyin äsken tuohon ensimmäiselle laavulle, mikä tuossa oli. Siinä oli kaunis semmonen lampi, suolampi, kun se oli nimeltään. Ja siinä söin Snickersin. Vähän leputin selkää. Mutta heti siitä lähettiin, niin oli kanssa tämmönen köysirata, että tosi niinku seinäjyrkkä tyyli. Niinku tässäkin näyttää olevan nyt kun laskeudutaan alas. Että mä jotenkin ajattelin, että taas suht helppoa tää Valtavaara pätkä, mutta eihän tää oo, kun tää on tämmöstä ylös-alas menoa koko ajan. No niin, tuolla nyppylän takana näkyy tuo Päivätupa. Täytyy vähän laskeutua ja taas nousta. Vihdoin ja viimein täällä Valtavaaran huipulla ja näköalapaikalla. Mutta oli työ ja tuskan takana kyllä päästä tänne. On 18 päivä se on. Se olisi viimeinen kilometri tästä reitin loppu. Täytyy kyllä sanoa, että on melkoinen päivä ollut kyllä noiden nousujen ja laskujen suhteen. Tosi hidasta, että mä hyydyn kyllä ihan täysin noissa mäissä. Mä oon tässä nyt vähän ollut hämilläni
tuolta Valtavaaralta kun laskeuduttiin, niin mä ajattelin, että se on siinä se homma, mutta ei. Tässähän noustaan, onko tää tätä Rukatunturia, niin tätä pitkin. Tuossa menee hissi. Tuolla hissit vieressä. Täällä noustaan mäkeä ylös vielä. Viimeistä kilometriä viiää, mutta mennessä jo epätoivo iske, että ihanko todella vielä noustaan. Mut kyllä, tänä päivänä ei nousut lopu kesken. Nolla perillä ollaan. Näistä oltaisiin tultu Rukalle sieltä Sallan Hautajärveltä. 82 kilometriä. Ja voin sanoa, että jaloissa tuntuu. Kaiken kaikkiaan kuitenkin oli tosi kiva reissu. 6 päivää tässä nyt meni niin kuin vaeltaessa varsinaisesti. Ja komeita vesistöjä ja vesiputouksia ja könkäitä oli. Ja sitten tässä loppusuoralla näitä vaaramaisemia, mitä niistä nyt pystyi sitten nauttimaan tuossa, kun meinas mennä vähän suorittamiseksi sitten tuossa toi loppu. Mutta ihan yllätyin omasta semmosesta etenemisestä, että 8 päivää mä olin tähän varannut, että semmoinen ohjeellinen aika oli 7,5 päivää. Oli hyvä varata, niin 6 päivässä kuitenkin sitten mentiin tämä ihan silleen kohtuu rauhassa, että tietysti tää päivä nyt vähän venähti ja oli kyllä ehdottomasti niinku ehkä reissun rankin päivä. Mutta kiitos paljon, että olit mukana vaelluksella ja pistä peukkua ylös, mikäli tykkäsit videosta ja ota kanava seurantaa, mikäli et ole vielä tilannut kanavaa ja sisältö miellyttää. Ei muuta kuin seuraava video. Moikka!